kiitos paljon kutsusta tulla kertomaan asiasta, tämän asiasta, josta on paljon erilaisia mielipiteitä liikkeellä. Mä olen lastentautien erikoislääkäri ja lasten endokrinologia ja hoidan kasvo- ja kehityshäiriöisiä lapsia ja myöskin lapsia, joilla on jotain rasva-aineenvaihdunnan häiriöitä tai aineenvaihduntasairauksia, joissa joudutaan käyttämään kummallisia ruokavalioita ja miettimään näitä rasvan ja muiden ravintoaineiden saantia ja kasvaako lapset hyvin vai ei. Ja kyllähän ne kasvaa, kun kaikki riittävät essentiaalit komponentit ja ravitsemukset saadaan. Ja lisäksi mä oon tehnyt tutkimustyötä, josta mä myöskin vähän näytän kuvia tässä vähän tämän suosituksenkin taustaksi ja niin kuin perusteluiksi. Olen saanut apurahoja useistakin säätiöistä, lähinnä tämä STRIP-tutkimus, josta mä kerron vähän lisää. Olen ollut kokousmatkoilla ja saanut luontipalkkioita lääkeyrityksiltä. En omista elintarviketeollisuuden tai lääketeollisuuden osakkeita, enkä ole tällä hetkellä minkään tämmöisen yhtiön työntekijä, enkä myöskään THL:ssä. Eli rasvahan on hyvin tärkeä energian lähde meille, ja siitähän tulee 9 kilokaloria grammasta, kun kaikista muista energialähteistä tulee 4 kilokaloria grammasta, eli pienimmästä määrästä energiaa, pienestä määrästä ruokaa me saadaan eniten energiaa, jos me käytetään rasvaa. Ja erityisesti tämä on tärkeää tietysti varhaislapsuudessa, koska energian tarve on ensimmäisen ikävuoden aikana tai oikeastaan ensimmäisten viikkojen ja kuukausien aikana ihan valtavan suurta. Vauvat syö suunnilleen viidesosan painostaan, juovat maitoa siinä ensimmäisinä viikkoina ja kuukausina ja tarvitsevat tosi paljon energiaa verrattuna meihin aikuisiin, ehkä semmoinen 3-4 kertaa enemmän. Joten on ihan perusteltua, että silloin sen ravinnon pitää olla hyvin energiapitoista, ja silloin varhaislapsuudessa tietysti äidin maito ja korvikkeet ovat hyvin rasvavitoisia, koska sitä energiaa erityisesti silloin tarvitaan. Mutta toinen asia on sitten, että välttämättömät rasvahapot täytyy aina saada kuitenkin ravinnosta, ja niitä on kaksi. Ne on molemmat monityydyttämättömiä rasvahappoja, linoli- ja linoleenihappoja. Niitä on kaikkein eniten kasvirasvoissa. Toisaalta me ollaan kaikki kuultu ja kaikki tietää sen, että huono rasvan laatu on yhteydessä sairauksien riskiin, nimenomaan sydän- ja verisuonitauteihin ja diabetekseen, kakkostyypin diabetekseen, ehkä jonkin syöpiinkin on rasvan laadulla vaikutusta. Liian energiamäärä lihottaa, ei pelkästään rasvasta tuleva, vaan tietysti sokerista, ja se ehkä se onkin monelle suurempi ongelma tällä hetkellä, se sokerin liian suuri määrä kuin rasvan liian suuri määrä. Ja opitut tavat säilyy, kuten me ollaan kuultu, eli jos me opitaan joku tapa lapsena, niin todennäköisimmin se säilyy aikuisuuteen asti, esimerkiksi mitä maitoa me opitaan juomaan ja mistä me pidetään. Nämä on nyt sitten tästä ruokasuosituksista nämä suoraan, näitä on jo varmaan osa näistä kuvista on nähty täällä jo kertaalleen ainakin. Huomio tässä on rasvan laadussa, ei niinkään siinä rasvan määrässä, koska se rasvan määrä ei lapsuusiässä ole mun mielestä liian korkea ollutkaan viime aikoina, vaan rasvan laatu on se tärkeämpi. Ja tämän takia meidän täytyisi niin kuin yrittää siirtää sitä rasvan laatua niihin monityydyttymättömiin ja tyydyttymättömiin rasvoihin tyydyttyneistä. Ei niinkään sitä, että sitä kokonaisrasvan määrää pitäisi laskea. Eli nämä periaatteet on se, että maitovalmisteet pitäisi lasten oppia juomaan silloin sen yhden vuoden täytettyään rasvattomina tai korkeintaan 1% rasvaa sisältävinä. Ja kalaa syödä sitten vähintään 2-3 kertaa viikossa, mikä tässä on tullut jo aiemminkin esille. Tämä koskee kaikenikäisiä lapsia ja aikuisia. Ja sitten näitä kasviöljyjä, kasviöljypohjaisia margariineja ja rasvoja syödään päivittäin, jotta se rasvan laatu olisi parempaa. Ja tämä on suoraan myös täältä ruokasuosituksista. Ja on näin, että maidon rasvasta noin 2/3 on sitä tyydyttynyttä rasvaa. Joten on hyvä suosia näitä vähän rasvaa sisältäviä. Ja tämä maitotuotteet, piimä, jogurtti ja viili, tulisikin olla nyt sitten enintään 1% rasvaa sisältävää, mieluiten maidot rasvattomia. Tämäkin on monta kertaa jo nähty tänään, ja tässä on vihreällä ne, jotka on näitä lisättäviä tuotteita. Täällä on tämä öljy, pähkinät, mantelit ja siemenet, ja taas vaihtaa öljyä, voi pohjaiset levitteet kasvimargariiniksi tai öljyksi, ja vähennetään sitten eläinrasvoja, kookos- ja palmuöljyä, joka on sisältävät näistä kasvirasvoista hyvin paljon tyydyttyneitä rasvoja. No, miten paljon näitä sitten pitäisi käyttää, näitä kasviöljyjä ja kasvimargariinituotteita, jotta
jotta me saataisiin riittävästi rasvaa ja riittävästi kasvuun ja rakennekomponentiksi ja muuten lapsuusiässä. Ja tässä on nämä suosituksessa olevat määrät, ja en mä usko, että kukaan niin kuin suoraan äiti rupeaa laskemaan, että nyt mä olen antanut 3 teelusikallista tänään, vaan tämä on semmoisia niin kuin ohjeita, ja ei nämä kovin vaikea ole varmasti niin kuin normaalissa ruokavaliossa täyttää. Eli kouluikäisille 2-3 ruokalusikallista kasviöljyä tai 6-8 teelusikallista kasvimargariinia olisi se päivittäisen näkyvän rasvan osuus. Ja leikki-ikäisille vähän vähemmän, 20-30 grammaa, eli 1,5 ruokalusikallista kasviöljyä tai 4-6 teelusikallista kasvimargariinia päivässä näkyvän rasvan määränä. Ja onko näitä hatusta temattuja lukuja? Ei ne varmasti ole sitä, ne on varmaan monellakin tavalla laskettu, mutta yksi tapa ajatella sitä on se, mikä on helppo mun mielestä miettiä, että jos käytätte täysmaitoa ja lapsi juo 0,5 litraa täysmaitoa, niin siitä tulee noin 18 grammaa rasvaa. Ja toi 20 grammaa tuota kasvimargariini on suunnilleen se sama määrä, että tavallaan toi korvaa aika paljon sen, mikä tulisi täysimaidosta muuttamalla vaan rasvattomaan maitoon, niin mikä energiamäärä siitä jää paitsi. Niin tämä niin kuin korvaa sen ja menee vähän yli, ja silloin se rasvan laatu tulee huomattavasti paremmaksi. Lisäksi suosituksena on lapsilla käyttää, lapsilla ja nuorilla, ja varmaan aikuisillakin käyttää margariineina sellaisia tuotteita, jotka sisältää riittävän paljon rasvaa, eli vähintään 60%. Jos käyttää vähemmän, niin silloin se rasvan laatu voi niin kuin huonota, koska sitä ei tule niin kuin riittävästi sitä hyvää rasvaa näissä vähemmän rasvaa sisältävissä margariineissa. No, me ollaan tehty tämmöistä STRIP-tutkimusta nyt niin kuin noin vuodesta 90. Otettiin mukaan 5-vuotiaita lapsia, jaettiin 2 ryhmään saamaan joko sellaista ruokavalioneuvontaa, missä yritettiin just näitä rasvan laatua muuttaa sinne kasvirasvoihin ja tyydyttymättömiin, monityydyttymättömiin rasvoihin tyydyttyneistä. Eli 500 lasta tai semmoista neuvontaa läpi lapsuuden ja 500 tavallista ruokavaliota, eli käytännössä kevyt maitoa, se oli silloin 1,9% ja 1,5% rasvaa sisältävä. Eli verrattiin tämmöistä niin kuin rasvanmuutosta kasvirasvapainotteiseksi siihen normaaliin suomalaisten lasten ravitsemukseen. Ja tässä on kuva tyydyttyneen rasvan saannista 7 kuukaudesta 14 vuoteen. Ja noi alemmat viivat on intervention, eli sen neuvontaryhmän lukuja, ja noi ylemmät, eli katkoviivat, on sen kontrolliryhmän lukuja, ja värit on siniset poikia ja punaiset on tyttöjä. Ja nähdään, että kun me annetaan sellaista neuvontaa, missä me ruvetaan käyttämään 1 vuoden iästä rasvatonta maitoa ja korvataan se rasva tuollaisilla suunnilleen tuollaisilla lukumäärillä kasvirasvaa ja öljyä, mitä tuossa edellisessä diassa oli, niin me päästään siihen, että tyydyttyneen rasvan määrä tippuu noin 11 energiaprosenttiin, kun tavoite maailmalla kaikissa suosituksissa olisi 10. Eli tämmöiselläkään ei Suomessa vielä päästä ihan siihen tavoitteeseen 10 energiaprosenttiin tyydyttyntä rasvaa, mutta jollei mitään neuvontaa saada, niin ollaan 2-3% korkeammalla, eli tuolla 13, 14, 15 prosentissa. Pojat ja tytöt ihan samalla tavalla. Miten käy kolesteroliarvoille? Tässä on ihan samat neuvontaryhmä on katko, toi solidiviiva ja kontrolliryhmä on toi katkoviiva ja sukupuolet on punaiset on tyttöjä ja siniset on poikia. Ja nähdään, että kun antaa tätä neuvontaa, niin noi jatkuvat viivat on noita katkoviivoja alempana, eli kolesteroliarvot laskevat näillä sekä tytöillä että pojilla. Jostain syystä pojilla selvästi paremmin kuin tytöillä, ja tämä ero säilyy koko tämän lapsuusiän yli tuonne ainakin 14 tällä hetkellä, me on tuloksia 20 vuoteen asti. Niin tämä ero säilyy samanlaisena useana prosenttina koko lapsuusien läpi. Tästä täytyy nyt sanoa se, että kolesteroliarvoja, tämä on sen takia mitattu, koska tämä on tutkimus, jossa tutkitaan kolesteroliarvoa lapsilta, mutta ei terveiden lasten kolesteroliarvoja tarvitse tutkia, eikä kolesteroliarvoja ottaa, ellei ole jotain syytä, ja ne syythän on se, että suvussa on varhaisia sydäntauteja taikka hoitoa vaativaa kolesterolisairautta, mutta ei terveyttä lasten kolesteroliarvoja tuossa iässä muuten tarvitse ottaa. No, vaikuttaako se sitten kasvuun tai kehitykseen, ja sitä me ollaan myöskin paljon tutkittu, ja me emme näe mitään kasvuun vaikutusta sillä, saako lapsi sen rasvansa kasvirasvoista tai eläinrasvoista. Hiukan hoikempia nämä meidän interventioryhmän lapset näyttävät olemaan, mutta se on niin vähän, ettei se ole edes kunnolla tilastollisesti merkitsevä se ero koko ton seuranta-ajan aikana. Eli tämmöiset lapset eivät
ole laihempia kuin muut. Ja se oli se oikeastaan meidän tärkein asia siinä alussa, että me emme tee lapsia liian, saamaan liian vähän energiaa, jos tämmöistä ravintoneuvontaa annetaan. Ja tässä on sitten näitä rasvoja, mitä me Suomessa sitten käytetään, sen voin eläinrasvan tilalla, ja Suomessa käytetään eniten rypsiöljyä, ja näette tuosta, että siinä rypsiöljyssä on rengastettu tuo linoli ja alfalinoleelihappo, tai jos kaikissakin on noin samat sarakkeet, ja näähän on ne ainoat essentielit, eli välttämättömät rasvahapot, ja niitä rypsiöljyssä, kotimaisessa rypsiöljyssä on tosi hyvin, eli se tuo nämä välttämättömät rasvahapot hyvin pienessä määrässä itse asiassa ja hyvin runsaasti. Se on niin kuin siinä suhteessa erittäin terveellinen öljy. Oliiviöljy on siinä on enemmän tämmöisiä kertatyydyttömättömiä kuin tuossa rypsiöljyssä. Ja sitten rasvan määrä. Nämä luvut ei ole niin kuin laskenut siitä, mitä ne on ennen ollut. Et todellakin, niin kuin alussa sanoin, niin tämä suositus korostaa sitä rasvan laatua, ei niinkään rasvan määrää. Eli 6 kuukaudesta vuoden ikään rasvan määrä energiasta olisi aika isolla haitarilla 30-45, imettävillä se on varmaan 50, siis pelkällä äidinmaidolla. Sen jälkeen, kun siirrytään sekaruokaan, se vähenee ja se haitari on tuolla 30-45 välissä. Ja sitten se pikkusen laskee niin, että tuolla yli 2-vuotiaasta eteenpäin, niin tämä rasvasuositus on sitten 25-40%. Me ollaan hiukan tutkittu, että mitäs kasvaako ne hyvin, jos saa 25% energiastaan rasvasta lapsuusiällä. Ja kyllä ne kasvaa ihan samalla tavalla kuin muutkin. Eli ei se ole ihan, niin sanotaan, että 25% on ihan perusteltu vielä, että tuolla rasvan saannilla niin kasvaa ihan hyvin. Eli viimeisenä Diana, rasvan määrä iästä riippuen pyörii aika isossa haitarissa, hiukan sieltä alkuvaiheesta laskien sinne 25-40% asti. Tavoitteena ei ole ravinnon rasvattomuus, vaan rasvan sopiva määrä ja erityisesti laadun parantaminen siitä, mitä se nykyään on. Ja tämä toteutuu parhaiten näitä kasviöljyjä käyttämällä. Kiitos. Kysymyksiä ja kommentteja, ja ole hyvä. Mari Lukkariniemi, Elintarviketeollisuusliitosta. Kiitos hyvästä ja suht tyhjentävästä esityksestä. Mulla ei jäänyt niin kuin tästä perusteluista mitään kysyttävää, mutta se mikä hämmästytti oli niissä lasten kolesterolituloksissa se, että tytöillä näytti olevan hieman korkeampi kolesterolipitoisuus kuin pojilla. Onko siihen joku selitys? Onko se luontaista vai mistä se mahtaa johtua? Siihen ei tiedetä niin kuin selitystä. Se on luontaista. Se on kaikkialla maailmassa todetaan, että tyttöjen kolesteroliarvot on hiukan korkeammat pojilla. Ja haluat tietää sen tarkemmin, niin se tapahtuu sillä lailla, että lapsuusiässä on näin. Ja sitten murrosiässä se kääntyy toisinpäin. Ja taas miesten kolesteroliarvot on huonommat kuin naisten. Ainakin sen hyvän ja huonon kolesterolin osuudet vaihtuu niin kuin huonoiksi. Et poikien kolesteroliarvot aina puberteettiin asti, niin kuin, jos mietitään, niin paremmat kuin tytöillä. Ja sen jälkeen se kääntyy. Muita kysymyksiä, kommentteja? Jos ei, niin mennään sitten. Kiitos, Harri. Mennään sitten eteenpäin.